ehkä vähän hikoiluttava tunnelma tällä hetkellä on, sillä näiden joukkueiden välillä IFK Mariehamn on ollut selkeä ykkönen. Sillä on 7 voittoa 18 kohtaamisesta, 5 on päättynyt tasan, SJK on voittanut 5, mutta 3 kauteen SJK ei ole pystynyt IFK Mariehamnia voittamaan. Se toppari jäi Saarelle ja tästä lähtee peli käyntiin. Lähtee nyt sitten hän nostamaan itseä, tuleekin pallon kanssa, tulee aina boksiin saakka. Tässä on poikka, siitä pitää laittaa, mutta ei onnistu, ei mene läpi tämä veto. Ja tilanne se jää jatkumaan. Ilomäenpää. Keskitys ja mitä tekee Ysteitön, mitä taustalta Albion Ademi tulee ja pommittaa pallon maaliin. Albion Ademi, jota hänellä näyttää, että täältä pesee. Loistava keskitys lähtee oikealta. Pitkä avaus. Aapo Mäenpää, toinen Mäenpää veljeksistä, paukuttaa ja kyllä tulee Ademi näppärästi tuohon tilanteeseen. Atakai heittämään, pyytää sieltä vähän apuja. Radetski tulee sitten tarjoamaan sitä. Atakai, hyvä tulo sieltä ja nyt on paikka. Olinik hakeeko jalan vapaaksi? Ei saa. Isaksson pystyy vedettämään pallon vielä omille. Vainiopää koittaa kaukaa, mutta vähän nousee tulon korkealle. Ja tilanne jatketaan periaatteessa. Peliä jatketaan sitten maalin potkulla, mutta loistavasti ohittaa siinä Atakai, pistää kyllä kunnon jekut peliin ja pallo menee monenkin pelaajan läpi. Siitä ei sitten kenellekään kunniamerkintää tullut lyhyenä. Kulmaan annettu, pallo tulee keskelle, Isaksson puskee, mutta vähän menee ohi. Siitä on Isaksonin pusku, se on mainio keskitys, tippuu, se leijailee nätisti tuohon hikinauhan verhoamaan päähän, mutta aivan ei ehkä, no en tiedä, siinä nyt suunta on vain väärä, sille ei yksinkertaisesti voi mitään. Tuo oli tuollainen nopea päästä lasku, jos siinä vähän virhettä oli, niin korjataan se sitten myöhemmin. Gustav Pakkaliiden tulee vauhdilla, tulee boksiin ja laukoo matalana, mutta siinä ei nyt Östille ole vaikeuksia. Ademi. Onko tämä se kausi, kun Ademi loistavasti pelaa sinne maalille ja Akseli Pelvas ja Gustav Pakkaliiden ovat molemmat siellä SJK on maalin tuntumassa. Just hakee nopeasti sitten Reijämistä. Heittää pallo eteenpäin. Atakai Sjöruus ja ei ole vapaa potkua siinä Joni Hyytiä. Ja nyt on kyllä yleisö tällä hetkellä aivan raivona. Aivan selvästi hän Sjöruus työntää käsillä Atakai selästä, ristiselästä kumoon. Oikealta tulee sitten aina Olinik. Olinik leikkaa boksiin. Vasemmalla koittaa Forsmanin komea torjunta. Siinä upea tilanne. Olinik laukoo, Forsman torjuu. Siveriskin ohjeita kuullaan tässä, Tuko. Saa jalan sieltä, saa tässä pallon lopulta sitten vielä itselleen. Ei jalkaa vapaaksi, mutta pallo on sieltä Radetski. Ja Radetski koittaa kaukaa, kaunis laukaus, vähän painu ohi. Ademi saa hyvän seinän, mutta ei aivan toimi tämä maklilos Ademi. Yhdistelmä Sumusalo pommittaa ja pommittaa Mäntylän käteen pallon. Siinä Siriski nyt saa Isakson jaloille ja se on kyllä tällä hetkellä aika lämpöisenä. No on kelikin tietysti lämmin. Elon merkkejä. Atakai tulee vauhdilla taustalta. Koittaa laittaa palloa Tukolle. Ei siinä onnistu. Sitten jyrätään sinne Atakai niskaa. Ja nyt alkaa olla sitten myös toisen penkin erotuomari Joni Hyytiä. Ja ehkä monenkin mielestä aika kovia otteita sallittiin. Täytyy sanoa, että mielelläni tai mieluummin minä katselen jalkapalloa, jossa pille ei soi aivan jatkuvasti, kun Albion Ademi tulee jälleen, tulee vauhdilla boksiin ja Ademi kaatuu boksissa.
mutta niin kuin sanoin, Joni Hyhtiä ei ole turhaan kuluttanut pilliään. Siinä Sundman jää kyllä auttamatta kakkoseksi. Hetemaa tulee taustalta ja sitten vedetään. Selja Atakai, mutta nyt jää kyllä kulmapotku lyhyeksi. Sitä tulee aikamoinen hylsy. Uusi yritys tulee tästä ja Mehmet Hetemaa puskee pallon sisään. Sieltä tulee herra SJK Mehmet Hetemaa. Tässä nähdään, miksi tämä mies tulee kentälle. Atakain ensimmäinen yritys on aika ponneton, mutta toinen tuottaa tulosta. Taustalla Puvalta ja kumppanit eivät pysty pitelemään Mehmet Hetemaita. 32-vuotias Hetemai. Hyökkäämistä kuitenkin siinä. IFK Mariehamnilta Sjöruus. Pelaa matalalla hyvin ja Makrilos tulee boksiin ja laukoo pallon maaliin. Australialaisen pelimies Peter Makrilos ja sen jälkeen 2-1 johtoon. Kuten siinä ehti juuri sanoa, että erinomaista hyökkäämistä nyt IFK Mariehamnilta, niin välittömästi pienellä sivuttaisliikkeellä Makrilos pelaa tikkasen ulos tilanteesta, jalka vapaaksi ja pallo verkkoon. 1-2 Seinäjoella. Sitten Billy Irons, joka on kärsinyt vakavista loukkaantumisista. Nyt tulee Bakkaliiden ja laukoo pallon tolppaana pelvas. Moni jo katsoo, että pallo menee päädystä pihalle, mutta kattia kanssa. Ja Bakkaliiden pelaa tilanteen loppuun saakka ja vaarallisesti pallo tulee siihen luukulle, mutta pelvas ei aivan, se ei kimpoile sinne jalan suuntaan. Ja Håkans, Sundman, Sundman vasurilla, Matej Radecki toisella puolella ja maalin edessä, ei mikään paikka, mutta Forsmanin reaktio, siinä nähdään, että ei niitä tennispalloja ole turhaan kiinni otettu, Forsmanin uskomaton reaktiotorjunta, Sundman ja uudestaan kulmalipulle mennään, kun täällä katsotaan vielä hidastusta, pelissä mukana, nosto maalille jälleen, mutta Valda puskee pallon Jagan jättää Bakkaliidenille. Jagan siinä ottaa vähän jarrua. Nyt on hyvän näköinen erinomainen hyökkäys. Jagan laukoo ja Östiltä helppo torjunta. Nyt oli vähän pehmeä siinä Ivan Jaganin kuti. Mutta hyvin paikka siinä haettiin. Ja sitten mennään toiseen päähän. Isaksson tulee boksiin. Pelaa Sidille. Sidiä ahdistaa siinä Mäenpää, sitten Atakai sisään, boksista vähän vasemmalle ja Radecki tykittää ja toiselle puolelle samankorkuinen. Keskellä maalia Ivan Jagan siinä. Pallon toimittaa Radecki. Ilsille juoksupalloa. Valda on näppärämpi ja nyt sählää sitten Forsman, sählää vähän enemmänkin. Mutta selvittää tilanteen. Atakai ensimmäisenä sitä yrittämään. Sjöruus on vastassa. Atakai pallo alas. Håkans, Radecki, Håkans ohittaa siinä Okoye. Tulee loistavasti. Oi mikä paikka ja Forsman näyttää kyntensä. Jälleen kerran on Oskari Forsman paikalla. Silloin kun pitää torjua läheltä, niin tilatkaa Forsman maalille. Hetemai. Hetemai pelaa Sidille. Sid koittaa pallo muuttaa suuntaan ja katsokaa Oskari Forsmania. Man of the match, Oskari Forsman. Sid, nyt on tilaa. Tolonen vähän peruuttelee. Sid tulee boksin reunalle, kääntää Isaksonille. Hetemai, nyt pitää ruveta tapahtumaan. Hetemai, Håkans, Hetemai. Ei onnistu, mutta alkaa pallo polttamaan. Håkans kääntää, mutta siellä taustalla oli Atakai menossa. Aions kuitenkin ottaa pallon. Atakai vähän harmissaan tästä. Aions tekee omaa ratkaisua. Aions ei ole pitkään aikaa päässyt maalin makuun, mutta nyt tulee se viimeinen paikka tulee tästä.
jatkaako IFK Mariehamn SJK:n taivalta näissä otteluissa. Isaksson jättää, Aijos tykittää ja pallo katsee. Se menee päädystä ulos, siitä tulee vielä kulmapotku. Piikki SJK pohjalaisessa persuksessa. Atakai nostaa palloa maalille. Sieltä se leijailee. Se tulee Radetskille. Radetski koittaa vielä. Ei osu. Oi, mikä paikka maalin edessä. Ja hetkinen, mitä siellä näytetään? Nyt en nähnyt, mitä siellä tuomari näytti. Oli sellainen hässäkkä siinä maalin edessä. Yleisö kirkuu suorastaan täällä stadionilla. Stadion on... Se räjähtää tuossa tilanteessa. Forsman hukkaa myös onnen hattunsa. Tässä nähdään Okoi Sidin tykitys ja kuka se siellä? 58 numerolla numerot selässä. Mehmet Hetemäe, mutta ei auta Mehmet Hetemäen maali. Hän saa tuosta vielä varoituksen, en tiedä sitten mistä tuo tilanne tuli. Nyt en nähnyt tuo tuomari näyttää, kuten sanoin, täältä ei tuon yhteen kulmaksi kunnolla erotu. Mutta se siitä, Mehmet Hetemäe saa vielä tuosta varoituksen. Isot numerot.